Eli mä oon Keskisen Salla ja mä oon tässä ollut järjestämässä sitä periskooppityöpajaa Lotta Dupsundin, Ville Kosken, Kaarina Salmen ja Tiina Viitalan kanssa. Meillä on ollut viikon intensiivinen työpaja, johon on osallistunut sitten Taideakatemian valokuva ykkösiä. Heitä on 9 tässä mukana ja sitten muuten Perin sivuilla mainostimme tätä työpajaa ja sitä kautta on tullut sitten eri ikäisiä ja eri lähtökohdista valokuvasta kiinnostuneita ihmisiä mukaan. No meillä oli pitkään ollut jo sellainen ajatus, että haluttaisiin kokeilla jotain tämmöistä ja järjestää työpaja. Se ei ollut vielä varma, että mikä se työpajan teema olisi, että millainen me siitä haluttaisiin. Mutta se oli pitkään muhinut jo se ajatus ja nyt jotenkin, kun ollaan oltu Perin toiminnassa enemmän mukana, niin tajuttiin, että tuli tämmöinen aika, jossa ei ollut vielä näyttelyä. Ja me lähdettiin sitten siltä pohjalta ideoimaan, että mitä sellaisessa ajassa kerkeisi tekemään. Ja samalla tuli myös se idea siitä, että kun oli 2 viikkoa aikaa, niin toisena viikkona voisi sitten pitää tämän näyttelyn auki. Eli ensimmäinen viikko pidetään työpajaa ja tehdään intensiivisesti kuvia ja toinen viikko sitten on se näyttely auki, mikä niistä kuvista on muodostunut. No me ehkä lähdettiin sitten työskentelemään semmoiselta pohjalta, että millaisia kokemuksia meillä itsellämme oli työpajoista meidän kouluajalta. Me ollaan kaikki valmistuttu Turun taideakatemiasta valokuvaajaksi, niin meillä oli monia työpajoja siellä. Eli ne oli se kokemuspohja, mikä meillä oli lähteä vetämään tämmöistä työpajaa. Ja sitten toisaalta me haluttiin semmoinen työpaja, joka keskittyi niin kuin sisältöön. Että me ei lähdetä opettamaan varsinaisesti mitään kameratekniikkaa eikä tämmöistä. Että me haluttiin, että vaan semmoista heittäytymistä tekemiseen ja innostumista kuvista. Kuvista puhumista ja vaan rohkeata tekemistä. Se oli se, mitä me koettiin, että meillä voisi olla annettavaa. Että me voitaisiin antaa semmoisia sysäyksiä ihmisille uudenlaiseen tekemiseen. Että jotenkin me haluttiin keskittyä enemmän siihen, että saataisiin vaan innostettua ihmiset liikkeelle kuvaamaan. Joo, eli siis meidän työpajassa ideana oli se, että me annetaan jokainen aamu uusi tehtävä, uusi kuvaustehtävä, ja esitellään kuvia ja semmoista niinku ajatusmaailmaa, mikä siihen teemaan sopii. Esimerkiksi maanantaina meillä oli semmoinen tehtävä, että Turun Sanomista poimitaan otsikko, ja sitten ihmiset, tai itse valitsevat otsikon sieltä, ja sitten lähtevät siltä pohjalta sitä lähtökohtanaan käyttäen kuvaamaan. Eli joka päivä oli uusi tehtävä, tämä oli ensimmäinen tehtävä. Ja sitten he palauttivat kuvat aina 4 mennessä ja me pidettiin semmoinen vapaamuotoinen kuvakatsomus, jossa keskusteltiin pitkään kuvista. Ja sitten aina samalla sen ensimmäisen päivän jälkeen, ensimmäisten kuvien jälkeen, me taas mentiin tekemään, tulostamaan niitä kuvia. Ja sitten pikkuhiljaa näistä tehtävistä rakentui myös näyttely tänne Perin seinille. Eli aina tehtävän teon jälkeen, niin sitten myös tuli sen päivän tehtävät pikkuhiljaa. Eli näyttely rakentui yhtä aikaa, kun työpaja oli käynnissä. Siis oli tosi hedelmällisiä kaikki keskustelut, mitä puhuttiin kuvista. Ja se, että moni ihminen uskalti lähteä tekemään heille jotain ihan uutta. Että se oli ehkä itselle se tärkein, että koki, että me oltiin saatu annettua joku semmoinen sysäys valokuvaukseen, että he uskalti kokeilla jotain, mitä he olivat ehkä ennen koskaan tehnyt. Niin se oli mun mielestä jo, tai jos semmoisen pienenkin idean on saanut jonkun päähän, mitä he voisivat sitten jatkaa niin kuin omaa työskentelyä. Saanut täällä mahdollisesti ehkä alulle jonkun ajatuksen tai jonkun kuvan, niin se olisi jotenkin jo tosi hienoa. Mutta meillä oli tosi antoisia ne keskustelut, mitä me käytiin noista kuvista. Keskusteltiin jokaisen kuvista. Mä ainakin koin, että siinä niin kuin itsekin oppi kyllä. Joo, siis kaikki meni kyllä tosi hyvin. Tosi hyvin meidän porukalla, että ihana tehdä ystävien kanssa työtä.